Mä aion nyt tällä videolla maalata maalauksen näillä 3 vähillä ja niiden sekoituksilla, joita mä oon tähän vihkoon testannut. Nämä vähit on Quinacridone Gold sekä Cadmium Red Medium ja Ultramarine Spectral. Ultramarine Spectralin mä oon ottanut tällaisesta tuupista puolinappiin, joten se näyttää vähän erilaiselta kuin noi muut Rosacallerin isot napit. Mä aion maalata avaruustarinan kapteeni Striden muotokuvan. Ja Stridella on ruskeat hiukset. Mä en oo valinnut mitään valmista ruskeaa tähän maalaukseen, joten mulla on haasteena se, että miten mä pystyn saamaan ruskean näillä väreillä. Mulla on sellainen hypoteesi, että jos mä sekoitan näitä tarpeeksi, niin silloin mä saan näistä ruskean. Mutta katsotaan, miten se onnistuu. Tässä on tämä hahmotelma tästä muotokuvasta. Mun oli vaikeuksia saada korva ja hiukset oikein, koska Stridella pitäisi olla kiharat hiukset, mutta mä en vielä osaa maalata hiuksia kovin yksityiskohtaisesti. Enkä mä ole ihan varma, onko mun tyyli ihan sellainen, että mun tarvitsisi tehdä niitä edes kovin yksityiskohtaisesti. Tässä mä levitän kerroksen vettä tähän kasvojen ja kaulan alueelle, jotta sitten kun mä levitän ensimmäistä kerrosta akvarellia, niin siitä tulee hyvin pehmeä ja vähän semmoinen sumea. Ja akvarelleilla on hyvin tyypillistä se, että aloitellaan tällaisilla hailakammilla kerroksilla ensin. Tein tällaisen ihonsävyä muistuttavan vähin, johon mä enimmäkseen sekoitin Quinacridone Goldia sekä Cadmium Red Mediumia. Poskipäihin mä laitoin vähisekoitusta, jossa oli vähän enemmän Cadmium Red Mediumia. Mun oli aikaisemmalla videolla päällä sellainen valo, joka näkyy tällä videolla sillä, että se vähän sähisi, joten mä en nyt käyttänyt sitä valoa. Mun on kattovalo päällä ja tää pöytä on just ikkunan vieressä, joten mä toivon, että tää valaistus on hyvä. Ja mua välillä häiritsee, kun tää mun kännykän kamera välillä, se ei välillä niin kun tarkenna tohon maalaukseen, vaan se tarkentaa johonkin mun käsiin tai johonkin muuhun. Ja mä mietin, että mitenköhän mä saisin sen jotenkin järkevästi, että se ei tekisi niin. Te varmaan tästä näitte. Mä tein vähisekoitusta, jos oli vähän enemmän Ultramarine Spectralia, niin mä sain sopivat vähän niin kuin varjostusvärit tähän. Nyt mä onnistuin tekemään tämän videon sillai, että tää mun sekoituspaletti näkyy tässä vieressä, niin teillä on ehkä joku käsitys sitten, että
mitä vähemmän mihinkin kohtaan on sekoittanut. Mä sain aikaan jonkinlaisen huskean näihin hiuksiin. Mun on hyvin tärkeää, että kun mä pidän steroideja mun sarjakuvassa, että aina jos sillä ei ole kapteenin lakki päässä, niin silloin toi yksi hiussuotuva tommonen kihara, joka valuu tonne otsalle. Mä jätän teidät nyt hetkeksi katselemaan tätä videota hiljaisuudessa. Yksi juttu, mikä mua tässä valmiissa
maalauksessa mietityttää, että mä maalasin ton nenän vähän jotenkin hassusti. Että se vähän niin kuin näyttää, että sillä olisi nenä muuttunut. Ja mä mietin, että mitä mä olisin voinut tehdä toisin. Mutta sitten toisaalta Steaid on aiemmin hahastanut potkunyykkeilyä, niin oikeastaan se sopisi sen hahmoon, jos se joskus olisi muuttanut nenänsä. Mutta se ei silti ollut mun tarkoitus tehdä siitä muuttuneen nenän näköistä. Liitin vielä tähän tällaisen kuvan, kun mä halusin tietää, että onko noilla Ultramarine Spectralilla ja Rosacallerin tavallisella Ultramarinilla mitään eroa, mutta ne on hyvin samankaltaiset, mutta tämä Ultramarine Spectral on ihan vähän sen violetimpaan taittava. Toivottavasti teillä on ollut kivaa seurata tätä videota, mutta tämä nyt päättyy tähän. Olisi kiva, jos joku joskus jättäisi jotain kommentteja, esim. Vaikka mitä mieltä ne on noista väheistä tai jotain.